Marika Siltanen, miksi pyrit MEPiksi? Miksi pyrin? Minkälaisia asioita haluat ajaa siellä? Mä haluan ensinnäkin eroon, Suomen eroon EU:sta. Että mä en halua olla siinä mitenkään. Ja se, että mä pyrin siihen, niin on, tai enemmän mä haen tällä itselleni kokemusta. Että mä oon kuitenkin 7 kuukautta itse ollut IPUn jäsenenä. Ja kokemusta ei todellakaan ole paljon. Niin, mutta kuitenkin olet aika kokematon politiikassa. Minkälaista kokemusta haluat hankkia? Kaikkea, mitä siihen kuuluu. Vähän hakee niitä tiettyjä linjoja kaikkien keskusteluissa. Mun täytyy olla tosi isossa tsempissä, että mulla ei ole siitäkään hirveästi kokemusta. Ne, mitkä on ollut, niin on ollut koulussa. Tässä haastattelussa yksi kysymys esitetään yleensä haastateltavan valitsemalla vieraalla kielellä. Haluat kuitenkin puhua suomea. Miksi? Mulla on tällä hetkellä se, että mä oon viimeksi opiskellut espanjaa alkeita viime vuonna. Ja sitten kun mä aloitan uuden kielen, niin mulla häviää kaikki kielet sillä, että mä puhun sitten sekaisin espanjaa, suomea, englantia. Mutta millä kielellä toimisit meppinä? Todennäköisesti englanti, koska se on vahvin. Eli kuitenkin puhut vieraita kieliä. Puhun kyllä. Mihin ryhmään haluaisit kuulua meppinä Europarlamentissa? Mihin poliittiseen ryhmään? Mitäs niitä nyt oli? Oikealle, vasemmalle, keskelle? Mä en ole hirveästi perehtynyt noihin, että mitkä on ne oikea ja vasen. Mutta mielellään ehkä keskellä. Se on semmoinen poliittinen keskitie. Ja jos olet siellä keskellä, niin mihin oikein tähtäät sitten politiikassa? Mulla on kaikki vähän auki. Mä haluan vaan kokemusta kokeilla. Itsenäispuolue haluaa eroon eurosta ja EU:sta. Miten itse asiassa ajaisit tätä asiaa meppinä ollessasi? Menen ensimmäisenä, jos EU:ssa ei ole sellaista ryhmää, mikä ajaa EU:ta tai EU:sta pois. Mutta siellä mun tietääkseni on ryhmiä, ketkä haluaa oman puolueensa ja oman maansa ulos EU:sta. Niin mä etsisin ne ensimmäisenä sieltä ja lähtisin niiden kanssa keskustelemaan, että millä tyylillä jatketaan. Puolue on sitä mieltä, että erota pitäisi, jotta kaikkien kansalaisten pärjäämisestä voidaan huolehtia. Millä tavalla EU estää Suomea huolehtimasta kansalaisista? No ne kaikki säännökset ja direktiivit tulee EU:sta ja Suomi kun kuuluu tähän. Mutta kun viitat noihin direktiiveihin, niin siellähän on muun muassa esimerkiksi ympäristön suojelua koskevia, työaikaa, kuluttajan suojaa, elintarviketurvallisuutta. Ovatko nämä siis huonoja? Pitäisikö näistäkin päästä eroon? Ei, mutta sieltä tulee niitä huonojakin. Niitä, että kaikkiin etiketteihin mutta pitää ero laittaa. Eurostahan merkitsisi ja EU:sta merkitsisi kaiken jättämistä. Vai? Me ei osataan, suomalaiset osaa ihan itse tehdä noita kanssa. No tähtäätkö itse asiassa eduskuntavaaleihin tällä kampanjalla? En ole vielä päättänyt. Ehkä. Mutta politiikka kiinnostaa. Kyllä.